Moi, se on Chippe PvP täällä ja tää on nyt semmonen niinku esittelyvideo ja mun yksi toi Clash Royale video, se uppoo tänään, eiku siis nytten. Se on kohta tulossa, mutta jos te ette siitä puheesta siinä lopussa saanut mitään selvää, kun siinä ei oikein kuullut, niin mä haluaisin, että tilaisitte sen kanavan tai edes tykkäisitte siitä ja tolleen, että dislikea en halua. Niin, ja käykää tilaamassa kans mun kanava. Mä olen toi Romskydersvägs on yksi tilaaja ja siellä on yksi semmonen video Clash. Siinä pitäis lukea Tengua vidin, niin laittakaa kommentteihin sinne noita niinku kysymyksiä. Ja sitten me tehdään semmonen video, missä me vastataan sitten niihin. Ja ja käykää tilaamassa kanavaa ja likettäkää mun videoille. Ja nyt varmaan tässä näin on vetää vähän settiä Clash Royalessa. Olepa hyvä! Aktiivinen tilanne, tulkaa sinne ihmeessä. Kerrotkaa kuuluu, joita aktiivisuuden takas kouluun. Mä en oo kertaakaan voittanut nelosarjana semmoista bad luck. Mutta joo. Me nähdään sitten seuraavassa videossa, että se on